lähti. Eikä syö kahta. Ei vittu. Kaksi on omille. No niin. Anna syö. Toinen. Hyvä pojat. Jauhakappi tein. Vesilmäinen maku aika maukas. Nyt on hyvä. Niin on. Tää on hyvä. Nyt Mitäs kolme? Ei mit miu. Ei riitä kaikille kolmat. Nyt on hyvä. On tää asia. Tomi. Aika hyvä. Oikein pitää ottaa tää hukka. Kuvat saa Sämsämiin. Sämsäm, ota uutta. Kohtuu kuortti. Kohtuu kuortti. Nimenomaan. Mihin se hyvä maku lähtee? Niinpä. On tää ihan hyvä. Samsung tuu tänne mei seuraa. Ei, se vasta alkaa se polli. Antti. Ei. Antti. Anna sitä vitu jogurttia. Anna minulle. Voi vittu. Se saa vielä. Antti. Se on sitä taistelee. Vittu kun kohta lentää vaan. Meluta pois. Tekisikö mieli? Ei tää vittu lähde. Se tuli takaisin. Ei vittu. Manu on ihan rennosti. No nyt tää on ihan iäs voittaa jugurti. Onkohan syöneet kaikki? Vitu on jogurtti. Tuo on härkää. Se toi takaisin. Pelitti, anna mulle vähän jogurttia. Tomi, mitä sit kun menet paskalle? Nyt tuli hyvä. Vittu peräaukko repeä. Oi perse. Nää ottaa ihan chillisti näin. Kuinka vitu kauan tää kestää oikein. Se on vielä chillisti. Ei näe. Sen tuolla. Pentti, anna mulle jogurtti taas. Anna mulle jogurtti. Vittu! Nyt on pois. Vittu! Vittu! Kaksi ei ollut hyvä. Tuo yksi polttaa niin vittuasti, että ei oo mitään. Ei vittu. Emme tajua mitä nää äijät laustaa tästä helvetin. Kop lentää vaan. Tää on oikees laattari. Ei tämähän loppujen lopuksi ihan hieno. Manu, siellä voisi lähteä sinne olympialaisiin. Vittu se oli kova ehkä, joka päti 4,5. 10 veti joku. Noin on. Häh? Tyhmä se oli. Ei tunnu missään. Hei. Helpot. Niin vähän. Se on kauan. Pitää juo pieni se riis. Hyvin vittu. Ota biitti. En ota. Lähde siis. Hyvin vittu. Otanko pienempän lan? Häh? Otanko pienempän lan? Otetaan kokonais. Ennen kokonaan. Vittu tää pahenee vaan. Kaksi avaa maito. Aha. Ei voi hyvin nyt. Elää nielestä. Purustuttelee vaan sille pois. Muuta tulee oksen. Tuliks oksel? Manu vetää chili. Noin voi ota biitti.
Me ei kyllä syö tätä kokonaan miten. Mistä on maha? Maha on oikeesti ihan vituusa. Joka pikkuillaan sillä pois. Kyllä. Vittu. Taitaa loppua. Vittu, olisi pitää vastata toinen. Vedetään 3. Älä vedä mehua, se on, ei. Älä vedä mehua. Se pahentaa. Älä auttaa. Se tuntuu enää vittu. Otta vähän. Näkyvää enemmän. Not lisää jos. Okei. Tuntuu et maistuu. Joo. Ei oikein enää maistu, pakko ottaa lisää. Niin. Se on ollut ihan hauska. Paketti vielä väittää, että ei sellaisenaan sovi syödä. Mitä helvettiä. Ui. Kausi jauhettu. Ei jos sulla edes kyynelet silmissä, niin ettei nyt oo voinut oikein. Et tiedä miltä se tuntuu. Vittu. Kyllä Lyö kuolee. Älä kokeile tätä koppaa. Vittu iso mies itkee. Vitu. Mitä jukustuu vitu käteen? Vedetään ihan. Polttele se kri. Nyt tulee kunnon jälkipamaus kukaan. Vielä ois pari. Mainio ruoka. Sellainen olo, että tänään Ota sitä sinne. illalla lentää passa.